No niin, tässä taitaa olla tältä erää viimeinen testijuomamme. Coca-Cola Vanilla Soda Pop. Saimaa Brewing Corporation. Cookies Cola Vanilla Soda Pop. Voi vittu. Kattokaa nyt tätä brändiäkin tässä. Mites sitten tuoksu ja maku? Tää nyt itse asiassa tuoksuu siltä Coca-Cola Vanillalta, jota mä aikoinani tykkäsin juoda aivan vitusti. Katsotaas, tulenko mä tästä taas riippuvaiseksi. Oi vittu. Musta tuntuu, että riippuvuus taas iskee. Taistele. En saa tulla taas addiktiksi. Musta jopa tuntuu, että kun Coca-Cola lopetti sen vanillajuoman myynnin Suomessa. Niin sitten tää Saimaan yritys tuli ja laittoi markkinoille sitten tämmösen korvikkeensa. Ja ehkä pientä vivahdeeroa lukuun ottamatta, tää on ihan sitä samaa kuin se Coca-Cola Vanilla. Kyllä se nyt kuulkaa niin menee, että kun tää pandemia hellittää ja mä voin joskus järkätä bileitä, niin mä ostan tätä sinne. Anteeks nyt vaan. Tai no, ehkä sittenkään pelkästään ihan tätä. Koska tässäkin tulee vastaan semmonen tietty imelyys, semmonen äitelyys, kun on aikaisemmin testannut näitä muita tämmösiä vastaavia, joissa on enemmänkin tämmönen in your face cool maku, kun taas tämmönen pyrkii olemaan tämmönen tropiikin kaltainen vaniljajuoma, joka taas minussa ei herätä semmosia urbaaneja mielikuvia, niinku vaikka tämmönen tai tää tässä. No ja minkä arvosana mä antaisin tälle, kun suhteuttaa tätä kaikkiin noihin muihin? Kyllä mä voisin antaa tälle jotain 8 luokkaa. Mä oon kai antanut tosi paljon kaseja viime aikoina. Mut se johtuu vaan siitä, ettei mikään oikein meinaa yltää 9. Mikään ei oikein oo semmoista, mitä mä en olis kokenut tai mikä yllättäis myönteisesti suhteessa muihin. Ja vanilla mau mä tiedänkin jo. Ja kyllä mä sanon, että tää pystyy kilpailemaan ton Coca-Cola Vanillan kanssa. Maista hullun herkullinen, virkistävä kraftilimonaadi, jonka kuplivassa maussa perinteiseen kolaan yhdistyy niin ihana, viettelevä vanilja. Kun etsit seikkailuihisi kaupungin kapinallisimpia kumppaneita, on vain yksi oikea valinta. Cookies Soda Pops. Nämä aina yllättävät herkkujuomat on tehty jengille, joka ei ota itseään liian vakavasti. Se siitä.